vai miten se meni? Näin se on, että mä otin täällä vähän hyvän tekeväisyyden puolesta syökkäin. Sovittaisi kun olet kopissa sitä, että nyt annetaan Shefkille nämä maalit, ettei Shefkille tule paha mieli. Näin se on, mä oon nyt tehnyt tässä vuosien mittaan niin paljon, niin annetaan Shefkille vähän poistaa. Urheilu ja jalkapallo on yhdistäviä tekijöitä, että näkee kuinka paljon ihmisiä tänne on tullut. Jokainen, jolta on kysynyt, on tullut tai halunnut tulla paikalle. Täällä on presidentti. On paljon ihmisiä, jotka ymmärtää, että meidän pitää pitää toistamme huolta. Se on hieno asia, että Suomessa on vielä tällaista. Mä olin pikkusen huolestunut, kun mä näin nämä kaverit, mutta onhan teillä sentään pelinaisiakin porukassa. Onneksi. Kaikkea hyvää, hei. Kiitos. Hei, kiitos. Kiitos sulle. Oliko sä aamu teille? Kuusi Aki Riihiläinen. Ja 9 Mikael Forssell. 14 Sefki Kutsi. Suomi synnyin maa, sai sana kultainen. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Maa kallis siisien. Ei Laaksoa, ei Kukkulaa, ei vettä rantaa rakkaampaa kuin kotimaa tää pohjoinen. Maa kallis siisien. Kiitos Dietra. Nyt on aika potkaista avauspotku. Hyväkin. Meidän peräkäytön kauttamaan, koska tiedän, että hän oli meitä palvelemassa. Puhuin Teron kanssa, joka on vauhdittanut tämän tapahtuman. Heillä on tullut kuulemma puheeksi, että olemmeko me hyvinkääläiset jotain velkaa heille. Ja siitä ajatuksesta, siitä itselleen tehdystä kysymyksestä, tämä tilaisuus on oikein. On tietysti hyvin dramaattista, että sellaisia asioita tapahtui, joita heille tapahtui. Mutta kun katselee täältä teitä,
Ja me kaikki tunnemme, että mekin haluamme olla mukana. Mekin haluamme auttaa. Niin, mikä Raamassa on paljon kaunistakin syntynyt. $33,800. Hei. Kiitos ihan älyttömästi. Tää on ihan huikea päivä ollut ja ihan mahtavaa, että jaksoin tulla itsekin paikalle. Ja vaikka on ollut raskaita aikoja, niin tää tsemppi, mitä on tullut ulkopuolisilta, niin se on vienyt mua eteenpäin ihan älyttömästi. Ja siis iso kiitos äidille, siskolle ja kaikille rakkaille, mitä mulla lähellä on ollut. Ystävät, te olette tsempannut mua ihan hurjasti ja kurssikaverit ja koko poliisi yhteisö, niin vitsi mikä tsemppi te olette antanut mulle ja sen takia mä oon jaksanut eteenpäin. On menty aika pitkään päivä kerrallaan ja yli 3 vuotta sairaalassa, niin se on vihdoinkin ohi. Nyt on päästy askel lähemmäs kotia, mutta vielä kuntoutuskeskuksessa. Sinne on varattu vuosi mulle paikka, mutta en mä niin kauan aio siellä olla. Kiitos kaikille blogin lukijoille. Te olette antanut mulle ihan hirveästi tsemppiä ja jaksamista. Teidän terveiset ja omat kertomukset, mitä te olette jakanut, niin on ihan hirveästi vienyt mua eteenpäin. Te ette edes ymmärrä, kuinka paljon se on antanut mulle voimaa. Että kiitos niille kaikille 3,5 miljoonalle kävijälle siellä blogissa, niin ihan käsittämätöntä.
en mä voi muuta kuin kiittää. Ja kaikki tämä, mitä tälle päivälle on saatu aikaa ihan taakkoon voimilla, niin kiitos ihan sydämeni pohjasta. Mä kiitän teitä kaikkia. Kiitos Heidi, olet taistelija. Ja erotuomari Mikko Vuorala joukkoineen pyytää joukkueen takaisin kentälle, joten 2-1 kotijoukkue Bulletproof All Starsin johdossa siirrytään toiselle puoliskolle. Olkaa hyvä. Kiitos Heidi.